Sekin on siinä. Tiivistä Anna Mäkelä ja Pirota. Sitten siinä koulunäytössä. Erni Leppälä, Pirttilä ja Tuulinen valmistautuvat. Anna Mäkelä ja Pirota ovat tällä hetkellä luokassa ja koulukokeilun jälkeen kolmannella sijalla 48,3. Et päässyt? Tykkänen suhtuu sytyksi ääneen. Ei vaan tästä välinäytöstä. Kyllä. Nyt te pääsin. Mistä pääsin nyt? Se oli koska ei. Joo, Elisa ratkaisesti mua kohti ja Tytti sai harvileita välillä. Mä olin laamailemassa siellä. Mä haluaisin nähdä sen ihmisen, joka saisi oikeasti täydellisesti jotakin tuomalla oikeeta. Ilman ventlausta. Se on ihan kauhea. Ei se pääse edes alas. Mikilläkö se on päin? Tuolla oikein näkee. Ei se mitään Huldan näkö 8. Mä painoin sieltä sen istuksen solarin. Sitten Allimestari tuli kysyä, että mitäs se Hulda täällä istukseen istuskella. Selkä vähän kipeä. Joo, just. Tarvitsi semmosen tyyn. Joo, huudetaan. Joo. Ihan varmasti huudetaan. Todellakin. Samoin piti. Joo. Mun mielestä se voisi olla meidän luokkapäivä. Se voisi opettaa meille iltapäivä. Mikä voisi pitää meidän estettä, saanut pitää meidän koulutusta? Ehdotetaan. Irtisanotaan aina. Joo. Niin se kävisi.